Tervehdys Inarista, Suomen suurimmasta kunnasta. Meillä Inarissa alkaa luontoretki heti kotiovelta ja luonto on meille kaikille tosi tärkeä. Inarin kunta tunnetaan upeasta, pohjoisesta, kauniista luonnosta. Meillä on Suomen suurimmat kansallispuistot ja upea erämaine Inarijärvi. Inari kunta on upea lomakohde. Inarin arki on mielenkiintoista ja hyvin kansainvälistä. Meille saapuu matkailijoita ympäri maailmaa. Ja meillä on muun muassa saamelaiskulttuuritapahtumia ympäri vuoden. Eläminen Inarissa on yhteisöllistä ja turvallista. Meillä on hyvät palvelut ja harrastuksia löytyy kaikille. Minun tyttäreni pelaavat jääkiekkoa, laskettelevat ja soittavat pianoa. Täällä on tekemistä läpi vuoden. Meillä on inariviikot, vesikrossit, kullanhuuhdontaa, porokisat, konsertteja. Suomen pisin pulkkamäki. Nähdään Inarissa!